No niin, oikein paljon tervetuloa uuden filmin pariin. Tässä jaksossa lähdetään Kiinaan jälleen kerran. Vähän tietää minkälaista siinä oli, yksi reissu tosiaan heitetty, nyt on toinen reissu. Part 2 tosiaan nyt. Tää on semmonen reissu, mitä ootan kyllä taas tosi paljon. Koska viime reissu oli niin huikea voitto Kiinasta. Ja niin hyvät ystävät siellä ja tiimi ja auto ja kaikki mahdollista. Lähdetään taas seikkailemaan. Tervetuloa. Joo, ei päästy edes R:lle asti, niin unohtui kyppärä. R:lle päästiin ja kypärä ja auto. Aika nopea homma oli tää pikapassi. Kävin maanantaina ottaa sormenjäljet ja tein passihakemuksen. Nyt on tiistai. Ja uusi passi on tässä, vanha mukaan myös jo uusi. Pitää olla puoli vuotta voimassa passi Kiinan reissun jälkeen. Mun meni marraskuussa vanhakseni. Eli uusi pitää olla myös öljyssä. No niin, hyvä homma. Onneksi onnistui nopeasti. Mut kypärä jäi tosiaan vielä autoon. Sitten kohti Puuppolaa. Onneksi on hyvät muistot viime reissulta. Niin... Lentokentän ärkioskupalla meni hyvin. Kyllä. No niin, nyt on kypäräkin mukaan. Ja sitten kun Kiinaan menee, niin joutuu tekemään semmosen lähtöselvityksen, tai sen maahantuloselvityksen myös. Ja se pitäisi tehdä 24 tuntia ennen. Mutta viimeksi meillä kysyttiin siinä tiskillä, että oletteko tehnyt, me sanottiin sillä, että ollaan. Ja nyt kokeillaan semmoista vaihtoehtoa, että sanotaan, että ei olla. Koska mun mielestä sen pystyy tekemään siinä. Ja myös se lentokoneessa ne kierti. Ja kyseli sitä, että oletteko tehnyt sen. Niin se on aika monimutkainen tehdä ja immonen viimeksi jees meitä siinä. Niin katsotaan, jos nyt pystyisi auttaa sitten noin lentohenkilökunta meitä tekemään se Kiinan maahantuloselityksen oikein. Eli mennään riskillä. No, riski mun mielestä. Aika safety myös. Mut vähän eri taktiikalla. Ostetaan vähän tuliaisia mestareille sinne. Ja alettiin viedä salmiakkia, turkin pippureita, lätkäkarkkeja. Kaikkea semmoista mitä Kiinassa ainakaan on. Sitten Kiinaan myös suomalaisia irtakarkkeja. Mitä sä oot ottanut? Kaikkea mahdollista hyvää. Täällä on noita värikkäitä enemmän. Ei ollut hyvää näköinen toi pussi. Siis, ne on sillä alhaalla. Heti lisää. Ota, mistä mun lempikarkki on? Se on se tuo. Tää on mun lemppari. Niitä on tullut kuinka paljon? Ota vielä pitää ottaa pari. Paitsi tässä on semmonen homma, kun nämä on pupseja, niin näitä välttämättä saa Kiinaan viiä. Mä just tarkistettiin, eikä mikään vitsi. Niin tää oikeesti voi jäädä tulliin. Otanko riski? Otetaan riski. Mä mun kerron, että mun irtakarkit ei tulliin jää. Eihän en tiedä, saa nähdä. Tässä on meidän tuliaiskassa. Hyvin. Yes. Saanko viides? Ollaan kevyt tulliselitys. No niin, ja sitten jätetään laukut tuohon seuraavaksi ja selitellään passinvaihtosysteemit, kun on tosiaan vaihtunut tässä välissä. Ja sitten mennään longeen syömään. Ja sitten olisi 10 tunnin lento edessä. Niin. Mitä menisi 10 tunnissa lennolla tehdä? Mä yritän ainakin puolet nukkua ja menisikö nukkua? mä varmaan otan sen perusjooga, mitä otettiin viimeksi siinä. Niin, se ei oo, eikö tullaan Kai sehän tulee sitten ruokin välissä. Tulee aika montakin ruokaa. Tuleeko pari? Ja 2-3 mun mielestä. No niin, lentoliput saatu ja kaikki ok. Meillä oli semmonen otettu siitä tavallaan exit-paikalta. Elikkä on vähän isompi jalkatila siinä ainakin. Ja mulla on aavia eli ikkunapaikka, niin pystyy ehkä nojailemaan siihen pieni mahdollisuus, että voisi jopa nukkuakin. Saa nähdä miten onnistuu. Nyt turvatarkastus. Kävin ostamassa just tämmösen sleep therapy systeemi. Ajattelin ostaa tällaisen ja kokeilla, että jos sais kerrankin nyt nukuttua lennolla, niin olisi aika timanttinen setti, koska viimeksi en nukkunut ehkä minuutin siinä Kiinaan mentäessä ja takaisinpäin tultaessa, niin
nyt kokeilla. Olisi niin unelmien täyttymys, pääs uusilla akuilla Kiinaan. Joo, mutta kyllä vähän yli 30 nuori mies jaksaa 40 tuntia valvoa. Jaksaa, ei se siitäkin ole. En ole koskaan, on nähnyt valot Shanghaissa. Toinen kerta, nyt mennään tonne. Ai vitsimaista. Lähdössä pian. 6 päivää Kiinassa. En tiedä, vitsi on oottanut kyllä oikeesti ihan hulluna tää reissua. Jos joku ei tosiaan tiedä, niin mennään ajamaan sinne Driftteamia. Ja siellä ottaa R32 Skyline, Nissani. Ja ajetaan tosiaan Zero Milake Lubricantin tiimissä siellä. Aivan mahtavaa. Tulee Masters-kuskeja myös tänne Kiinan reissulle ajelleen meidän kanssa. Siellä ainakin pitäisi olla Korpulinski ja on huhuttu myös, että Konori olisi siellä myös ajamassa. Saa nähdä, ei ollut ilmoittanut listalla, että tuleeko vai ei, mutta joka tapauksessa mielenkiintoiset kisat tulee. En tiedä, onko layoutti muuttunut, vaan onko klipit samassa kohdassa, mutta samalla radalle joka tapauksessa. Mielenkiintoinen setti, en malta odottaa. No niin Jupe, lentokoneessa. Kyllä, mennään paikat kohdillaan. Elikkä just tää kohta, missä tullaan lentokoneessa sisälle, niin me ollaan tässä, näin ei oo eessä ketään, niin ei ainakaan ohista kenenkään penkki tossa eessä. Voisiko aurinko paistaa? Tulevaisuus. Ai jaa, okei. Me piti lähteä 300, Minna ja Tiilikka, Immonen sama kööri kuin viime reissulla. Mutta Immonen on tosiaan tullut kipeäksi ja sillä on aika paha kuume ja kurkki vissiin ollut tossa noin. Ja flunssa ei todellakaan saa lentää ja Immonen ei siksi lennäkään. Ja Immoisella on myöhemmin lentoa, se yrittää parantaa nyt itteensä kuntoon, sillä on antibiootisysteemit siihen. Immonen tulee mun mielestä, eikö se perjantaina tullut? Jos mä oikein muistan, niin perjantai-aamuna siellä. Joo. Kello 6 aikaa. Kyllä. Nyt on tosiaan tiistaipäivä, kun me lennetään, niin me saadaan Tiilen kanssa kierrellä vähän Shanghaita ja viettää hyvää laatuaikaa Kaitakin ja mestareiden kanssa tuolla Kiinassa. Ja Immonen tulee perässä sinne. Mutta siksi Immonen ei ole tosiaan meidän mukana tällä hetkellä. Alun perin piti olla. Tarvi näin. Kohta ollaan perillä. Ollaan. Kyllä. Mukavaa olla tuolta perillä ja tää pitkä reissu. Lento siis. Lentokoneessa on muuten tämmönen nappi. Eli nyt on niinku tommonen tosi kirkas tuo ikkuna. Mut tosta kun painaa tonne noin. Niin katsopas tätä. Tää muuttuu niinku tää ikkuna pikkuhiljaa niinku tummemmaksi. Ja tulee tämmönen sinertävä. Aika siisti namiska. Ei oo verhoa vaan tommonen. No niin, Kiina on saavuttu ja seuraavaksi mennään sen perinteisen tarkastukseen, eli kerrotaan miksi ollaan täällä. Ja sen jälkeen sitten haetaan laukut ja sitten Kaitakki ja Lin on meitä vastassa. Mukava nähdä niitä pitkästä aikaa. No on kyllä. Ollaan tässä laukkujen noutopisteellä ja tajusin, että se on perkeleen kuuma. Miten voi olla näin pirun kuuma? Ja sitten mä muistinkin, että niin joo, täällä Kiinassa on joku plus 30. Niin, yli 30 vuonna. Niin varmaan johtuu siitä. Voi olla tuppari ottaa pois, kun tänne ulos pääsee. Mennään on tosi tämmönen tunkkainen ilma jotenkin täällä. Eikö oo vähän tämmönen kosteinen, kun täällä sisällä. Siellä näkyy. Nyt ollaan kentältä ja lähdetään käymään katsomaan nyt tosi hienoa tornia heti alkuun. Ja niin sitten myöhemmin käydään syömässä tossa noin. Ja oli erittäin siisti nähdä Kaitakki ja Lin tossa
lentokentälle ja pitkästä aikaa, jos puhuttiinkin, että ihan niinku olisi vähän aikaa sitten vasta viimeksi nähty ne. Ja ihan superhauska homma kyllä olla vihdoin takaisin Shanghaissa. Niin ja tosi iloisia ja vissiin se nähtävyys on niin suosittu, että se pitää varata 2 päivää ennen. Joo kyllä, just näin. Niin. Enää ei väsytäkään yhtään. Ei väsytä joo. Äsken ehkä vähän puudutti, mutta nyt energiaa tulee. Kyllä. Kaitekin ja Lintakin. Just näin. No niin Jake, nyt ollaan sitten isolla kirkolla. Nyt ollaan Shanghain ytimessä. Tsekkaapa tänään pankkien eri rakennuksia tässä ylhäällä. Niin kun pystyt kattoikkunasta tai sitä sun ikkunasta, niin näitä rakennuksia. Niin. Nopean näköiset setit on tässä. Ja katsopas minkälainen näköinen liikenneympyräkin on tässä näin. Kurkkaa nopeasti tonne näin. On kyllä kohtuu hienot. Ja tonne me ollaan menossa. Tää pitää vissiin varata 2 päivää ennen, että pääsee. Eli 200 metriä korkea. Joka vuosi vaihtuu tää teema tässä liikenneympyrässä. Ihan siisti. No niin Jarkko, nyt ollaan Shanghain ytimessä. Siellä ollaan. Tai täällä ollaan. Tsekkaa tuo. Sitten kiivetään ylös. No niin, nyt mennään hissille sitten torni. Joo, kohtuun kokoinen. Here, now 260 here, and then we go downstairs to the plaza. Yeah. Now we go around. On aika upean näköistä se. On kyllä hienot mestat. No niin, ja tultiin tämmöiseen mestaan. Me ollaan avaruudessa. Tai ainakin lähes. Sitten mennään. 欢迎登陆民族新建，可以往里面进了。 No niin Jarkko, tää ei vissi ihan normaali elokuvateatteri oo. Tää ei oo ihan normi elokuva, että nyt lähdetään avaruuteen. 2号飞行全视窗开启。 No niin. So hey in the future. Yeah.各小队准备进行对接。 呼叫民族新建，编队包括3架飞艇，按计划前来加入制空巡逻，目前正要与民族新建对接。 Niilin kautta kuskina. 部分解分离。呼叫空间站，请求确认区域安全。 身份认证通过，允许进入空间站。 Nyt
ollaan 呼 kuusi. 叫列车列梯，请报告明珠新建补给运输情况。引擎站。呼叫列车列梯，请回复。信号异常，全队进入电梯检查，保持呼叫。电梯故障，请全体撤离。知道知道，跟紧我，全体紧急往最近的出口撤离。哇，不对了，赶快停下！ Äsken jälkeen Suomessa Sitten Kiinassa. ja siinä avaruudessa. Jep. 是火星地貌极限越野探险，双向联票特惠，欢迎畅玩。Welcome aboard the Pearl Starship. Blast off in our immersive 5D space flight and nyt 请大 vaihdetaan 家把头和手 vehentää. Nyt 臂 mennään 保持在车厢内， ollaan tämmössä 违规行为 onks tää 会触发安全 mönkiä 系 vai 统， mikä vehetään? 火星旅程将被取消。全 Vissiin 体 joku 返回 mönkijän 平 tapainen, 台， mikä liikkuu 违规旅 sitten 客 Marsin 将被取消执行火 ympäristössä. 星任务的资 Yeah. 格。气闸舱已隔离，准备开始泄压程序。断开电网，转换车内电池供电。这里是指挥官，全队进行交叉检查。小队准备完毕。解除降落伞绑束带。收到。这趟真的太目的地坐标已发送，保持队形，向前进。情况：前方大规模压路机阵地全部出动。最近铁疙瘩的导航估计全被太阳风暴给烧了。哎，小心！路径已发送。路线收到。臭小子，没白教你，这倒车。 No niin, ollaan vähän soppailemassa taas. Ollaan soppailemassa perinteisempää, vähän vanhempaa kiinalaista tyyliin rakennettu tää kauppakeskus, missä ollaan nyt tällä hetkellä. On kyllä ihan törkeen siisti. No, hieno täällä meidän oppaana. Kyllä. No niin, ollaan saavuttu tänne aika loistavalle hotellille. Ja niin käytiin itse asiassa välissä ottaa päikkärit, meillä loppu kamerasta akku, niin ei saa ottaa aulaa kuvattua, mutta tosiaan kaupungilla käytiin kierroksella, ostettiin nyt heti ekarvana tuli ja koska ei enää kerätä kaupungilla sitten myöhemmin. Ja nyt sitten me puhuttiin tosiaan meidän päiväunet tossa joku parisen tuntia ja seuraavaksi lähdetään syömään, käydään syömässä tän radan tai kisan järjestäjän kanssa, ja totta kai meidän oma kreviä tulee siihen kanssa, niin lähdetään käymään syömässä. Ihan kohtuun siistin näköinen mesta. Joo, näyttää kyllä upealle ruokapaikalle, niin kuin nää on aina. Kyllä. No niin, syömässä käytiin ja tuli mahat täyteen ja oli hauska niin näiden kanssa varsin pitkistä aikaa. Ja tästä lähtien mennään nukkumaan ja jo huomenna vetopäivä, huomenna reissulle. Yes. Thanks. Bye bye. No niin, oikein hyvää huomenta. Nyt on herätty päivään number 2 täällä Kiinassa ja eletään torstaita. Aamupäivän menossa ja kamat pakattu valmiiksi. Varmasti nyt on kaikki tarkistettu sen verran moneen kertaan. Pitää rattaa. Voidaan ihan vähän kerrata vielä jotain eilistä päivää. Eli eilen tosiaan käytiin illalla vielä sinne sitten syömässä porukalla. Siellä oli syömässä meidän kanssa radan porukka. Ja totta kai meidän Mr. Sen, Kaitakki, Linne ja oli hyvä köyri sinne kyllä, missä syötiin ja vietettiin vähän iltaa sitten kanssa. Nyt ollaan menossa radalle, kuljettajakokous, lääkäritarkastukset, ilmoittautumiset, tämmöset kaikki siellä eessä ja reenit on tänään myös ja sataa vähän vettä. Tää päivä on niinku luvattu vesisadeetta, että 2 tipalla vielä, että todennäköisesti märät treenit on tänään. Ja rata on ilmeisestikin väärinpäin, mutta tsekataan se ja
ihan hyvillä fiiliksillä. Nyt on unirytmi kääntynyt. Suomessa on kello tosiaan 3 yöllä ja täällä aamu 8. Ja silleen se aika nopeasti kääntyy, kun vetää käytännössä samoilla silmillä. Se 2 tunnin päikkäri otettiin eilen jossain välissä. Ja se on aika hyvin tää rytmi käännettyä sillä tavalla. Toki se eilinen päivä on aina vähän raskas, koska ei ole hirveästi nukkunut. Mutta kaikki erittäin hyvin ja mennään eteenpäin. No niin, sitten ilmoittautumaan ja sekataan verenpaineet ja tuulisia tarrat ja kaikki sellaiset myös matkaan. Nollilla meni, vai menikö? Meni. Sitten verenpaineet. Nyt on kaikki mahdollinen tarvittava ja sitten lähdetään tonne paddockille. Hi. Raiding ja se. Hi. I saw your video, so I asked how. No niin, ilmoittautuminen tehty. Aika siisti tuulisi tarvetta. On krumiteippiä, kullasta ja kaikkea näitä. Oli kyllä hauska, kun se ilmoittautuminen oli jäätävä hässäkkä päällä, niin meidän kohdalla sanoi vaan, että onko sitä simppeliä. Simppeliä, kun ei laittaa nimen alle ja eteenpäin. Täällä oli spotterille, kuljettajille, kaikille rannekkeet ihan perussystä. Ja seuraavaksi sitten mennään laittamaan nämä auton kiinni, mekanikko laittaa ja käydään omaa katsoa kiertelyä. Ja nyt rupeaa tässä vähän ja tästä lähtee kisaviikonloppu. Ja lähtiin Korppulinsketussa kanssa, eli se on täällä myös ajamassa. Mutta vissiin Konori ei tuu kuitenkaan. Joo, Konori ei ole, mutta Korppulinski on ajamassa. Mitä tulee varmasti. Sitten mennään kuljettajakokoukseen. Yeah. Kohta alkaa. Mitkä jupetetaan niin mietteet? Erittäin hyvät ja mä haluan tietysti kuvaa tuosta radoista ja vähän speksasin niitä. Miten kaikki toimii? Miten se pitää ajaa niinku? Just näin. Joo. Et se on niinku periaatteessa ajettu jo. Se on jo periaatteessa ajettu tää kisa. Mulla on se kristallipallo mukana ja 4 apilla ja kaikki mahdollinen. Kyllä. No niin, kuskikoukussa käyty ja mites spotteri Tiilikka täällä tosiaan kovassa vauhdissa, niin ihan ensimmäinen kysymys tälle mielenkiintoista voi kysyä, että mitä jäi päällimmäisenä mieleen? No ei oikeastaan mitään. Muistiinpannoja jonkun verran. Yes. Minkälaiset muistiinpannot jäi? No vissiin Ojo 4 on ulkona ja on motoranglee vähän ja Ei. vähän uutta sanastoa saatiin tähän. Tuli päällimmäisenä mieleen, että voisikaan Immosella olla teleporttia. Joo. Mikä se oli se risteys siinä, mitä sanoit, aika vaarallinen siinä? Ei mitään mustikuvaa. Joo. Ajetaan vaan, kyllä se siitä. Niin, ajetaan vaan. Se on ottava kyllä tämän päivän taktiikassa kyllä ehdottomasti. Ei pääse yli eikä ympäri. Mut joo. Rata on itse asiassa aika pitkä. Tuossa on viimeinen, mutta semmonen aikamoinen jarrutuskohta kanssa. Että mä luulin, että se oli vähän helpompi se rata alun perin, mutta nyt kun näin sen vasta tossa noin, niin se onkin itse asiassa aika pitkää se rata ja toi pää suora vetää kanssa semmonen S siinä ja semmonen jarru sinne loppuun. Ja on siinä ajamista kyllä. Ei oo helppo rata kyllä nyt. Tänään reenipäivänä on tosiaan sataa vettä. Ja on nyttenkin märkää tällä hetkellä. 2 treenit on tänään. Ja sitten pitäisi olla loppuviikonloppu täysin kuivaa ja saa ajaa sitten kuivalle. Mutta toivottavasti pääsisin kävelemään tuon radaa, ettei tarvitse ajaa ensiaskelia ja sitten suoraan autolla sitä rataa, vaan voisin siis kävellä ja katsoa oikeesti missä ne klipit oli. Koska tossa oli niinku silleen, että koko ajan ei ajeta edes radalla, vaan mennään niiden kanttareiden ulkopuolelle ja siellä ajetaan klippejä ja muita, niin olisi kiva jää kyllä kävellä sillä läpi. No niin, kävelin tässä radan läpi ja täytyy sanoa, että vähän pikkusen ehkä erikoinen keissi, koska täällä ei ollut vielä clipping pointteja ollenkaan radalla. Ja
Nää tekee sen silleen, että ne kattoo eka kun kaikki kuskit on ajanut sen lävite, että miltä se näyttää, tekee clippinboxin sinne sitten maalaa jälkikäteen. Elikkä huomiseksi vasta. Ja tää päivä kuitenkin reenataan kokonaan. Ja ei tää nyt ihan selkeä oo. Niin kuin tässäkin on tää taitaa niinku tänne päin. Ei noitten kanttareitten ylite tuolla. Ja mennään niinku tonne vähän niinku pihalle tästä niinku ite asfaltilta tonne toiselle asfaltille. Ja niin siellä on sitten niinku eka mutka. Ja tuo kanttari aika korkea, se vähän täristää ja kaikkea. Niin. Ja ei ollut ihan helppo rataa, se on tuo jarrutuskohta kanssa tuon lopussa. Ja koko suora vetää eka läpöt ja sitten isoon kulmaan ja jarrutaan sinne. Mutta ihan just alkaa reenit, olisiko vartin päästä. Nopeasti haluaisin kävellä radan vielä läpi, että tietää niinku oikeesti, että onko tossa tommonen kohta, mistä esimerkiksi toi kun mennään radalta niinku pihalle, niin ihan kiva nähdä se niinku tälleen liveenä eikä pelkästä piirretystä kartasta. Ja taisin olla itse Kaitakin kanssa ainut kuski, joka käveli tällä lävite ennen ajo. Ja äkkiä halari päälle ja sit treenaille. We're working against the weather. Yeah. But if you follow the map, you'll be able to see that touching go one is right where the flag is. Yeah. If we have to move it, then we'll adjust it. Yeah. And then come over here and just follow the natural line. Yeah. Once you're over here, just be careful with the water over there. Yeah, Especially in the front, Yeah. front axles. No niin, ja sitten tullaan tuolta toi joko suora ajetaan, eli me ollaan niinku viimeisessä mutkassa nyt, eli toi suora ajetaan ja puolen vaihtoon. Sitten tullaan tähän näin, tässä tekee tosi pitkä niinku käsijarru ja isoon kulmaan sitten niinku tonne. Tää on varmaan vaikein kohta kyllä. No luultavasti kyllä. Jep. Ja sitten jarrutuksen jälkeen sitten niinku tähän tänne väliin. Ja tosiaan vitsi niitä klippejä vielä maalattu, mutta näin äsken käytännössä tuomareiden jutuilla, niin ne tuomarit sanoo silleen, että tarvittaa niinku niillekin niinku periaatteessa uusi. Ja ne tekee sen silleen, että ne eikä kattoo kun kaikki täällä ajelee, että mikä voisi olla niinku paras linja. Ja sitten ne merkkailee klipit vähän niinku sen jälkeen sitten tänne radalle. Mut tää on nyt vähän niinku ehkä silleen periaatteessa ei ihan paras mahdollinen tilanne olla lähteä ajamaan, että on vähän niinku tehty silleen, että no ajele vähän tuolta. No joo, oli siinä kuskikouksessa, mutta toki olisi kiva, että noin fyysistikin täällä ne klipit vielä, ettei tarvii niinku meidän miettiä sitä parasta linjaa. Jees, sitten haalaria päälle ja katsotaan tässä nopeasti, niin ja mun poikakin on täällä. Jees, moro moro! Hyvä poika. Joo, pitkistä aikaa. Näin ekaa kertaa nyt taas Skyline tällä reissulla ja täällä se on jälleen. Kaikki kunnossa. Vissi on vähän tullut uutta partsiakin. Joo, on vissiin jotain tullut. Treenit alkaa itse nyt, niin pitää mennä suoraan ajamaan. Siellä aikana oltiin ajamassa. Everything okay? I can go to perinteiseen tyyliin. Täällä Kiinassa on siellä ihan eri setti. Täällä ei paljon reenailla ainakaan niin aktiivisesti. Auto on tossa, siellä laitetaan vielä suunnitelmia ja kaikkea muita arroja. Reenit on ollut puoli tuntia käynnissä, eli mä en vieläkään päässyt sen puolesta reenaamaan. Ja osa varmasti reenaa, mutta osa ei todellakaan mikään kiire. Niin katsoo vaikka esimerkiksi tätäkin porukkaa, ne vasta tuli tänne ja kattaa pilttuuta ja niillä ei edes autoissa vielä. Ja on erikoinen setti. No niin, nyt on ensimmäinen veto ajettu ja oli aika epämääräinen toi veto, niinku siis taikka niinku kun tiedon, niin kun rata alkaa tosiaan, se on märkä, se alkaa kuivumaan se rata ja mä en ihan tarkalleen tiedä, että mikä kohtaa kuivaa ja mikä on märkää, mutta niin, rata ei ole kyllä nyt ihan niin easy ja toi viimeinen jarrutus on niin aika pitkä käsijarru joutuu sinne otteeseen, kohtaan vielä tällä hetkellä märkä, että reeniveto oli vasta nyt ja nyt mennään lisää. Täällä on ihan järkyttävät jonot, kun täällä on niinku 500 kuskia reenaamassa samaan aikaan, niin ei nyt kovin montaa vetoa saa.
бросить, скорее всего, не антилабик. Jos ensimmäinen reenisetti veetty, se oli tommonen 1,5 tunnin setti meillä ja mitäkään tosta sanois, rata oli niinku siis paikoitelle totta kai kun se on niinku uusi ja toi ensimmäinen mutka on vähän hankala, niin taikka se ei se mun mielestä kovin hankala on, mutta siis siellä ei kovin moni ollut ajanut siellä, koska siinä on ne kanttarit, pitää mennä sinne ulkoreunaan, niin se oli tosi liukas sieltä. Se oli sinänsä vähän ehkä hankala ottaa, niin se pito vaihteli jonnin verran siinä. Jossain kohdalla pitää niinku tosi paljon, jossain taas vähän. Ja se oli niinku paljon sellaisia niinku pidonvaihtelueroja sanotaan, mutta ei ole kyllä mitään käsitystä, menikö noin niinku hyvin vai huonosti nuo reenit. Ilkan mukaan tuli savua tosi paljon ja oli tosi siistin näköinen näyttävä veto, mutta mikä on sitten todellisuus, sitä en ole ihan varma. Ja on muuten jännä, tuossa niinku aikataulussa oli silleen, että seuraava ohjelmanumero on radan esittely. Eli nyt niinku käydään tuomareiden kanssa siellä katsomassa, miten se rata menee. Eli nyt ne niinku tekee ne klipit ja systeemit siitä. Niin mennään eteenpäin. On periaatteessa kuumempi kuin silloin Saksassa. Täällä on ihan järkyttävän kuuma. Tää kosteus on niinku jotain ihan käsittämätöntä. Melkein kuin saunassa olisi. Ja täällä on myös tämmösiä, mä en tiedä mitään rättejä nää on, mutta niinku liantoi näitä, niin viilentää ihan törkeä. Ja siis tää niinku tuntuu, siis tulee semmonen niinku olo, että niinku tavallaan niinku kylmentää niinku siis silleen jännästi tuon ihoon. Niin, tai koko keho on silleen jännästi. Niin no kaikki mihin se ratti koskee. Laittaa tää postienkin, niin se menee niinku koskikin silleen niinku. Tuntuu niinku, että se on tosi kyllä. En tiedä. Aika erikoinen, mutta on hyvä setti. Ja Ilppi tuli kans tähän telttaan ja lähtee ihan just pöiseen. Yeah. Kaikki hyvin siis. Joo, ensimmäiset harjoitukset veetty ja nyt huoletaan vähän autoa ja kohta jatketaan. Välissä syötiin tossa ja kohta mennään kuljettajakokoukseen ja jätket laittaa auton kuntoon. Kävin datakaveria sen katsomasta auton datan ja toi on vähän korkealla tuo imulämmöt, siinä ei ollut flektiä ollenkaan, niin nyt tulee flekti tohon välijäähyttimelle ja sit se niinku jäähyttää tosi paljon paremmin imulämpöjä ja auttaa varmasti. Vedenlämmöt oli myös aika korkealla tuossa aikaisemmin ja toivottavasti sekin auttaa siihen. Muuten auto on tosi hyvälle taas, oli ihan hyvä ajaa noissa reeneissä ja ei siinä mitään. Vehkeet kuntoon ja vetoja. Just näin. Aika hienosti on muuten reeniaikaa. Mä ehkä ymmärränkin, miksi tää saattaa olla tälleen, että niinku on yksi tämmönen bonushomma ja miksi rata ei ollut vielä valmis, koska tänään on 2 treenit, eli 1 treenit vielä jäljellä ja huomenna oli vaikka kuinka koko päivää niin myös treeni. Tänään on kyllä 3 treenit. Ja sitten, eli huomenna on perjantai ja silloin on täytreenit ja sitten lauantaina myös, niin lauantaina myös treenit ja sitten tulee lajittelut. On siinä setti ja saa kyllä ainakin ajaa. Ja se on tosi hyvä kyllä. Meinaa käyttää kyllä kaikki hyödyt. Ehdottomasti. Toiset treenit takana, miten meni? Toiset treenit takana ja ensimmäinen veto oli ihan suht ok, mutta sitten mä kerroin 2 vetoa tuossa reenissä ja sitten me lähtiin autoputki tosiaan irti ja autoputki kun lähti irti niin se ei vetänyt ja sitten mä tulin varikolle, sitten oli auton tankkaukset, renkaanvaihot, kaikki mahdolliset meni aika paljon aikaa siinä ja sitten menin jälkimmäiseen vetoon, niin siinä oli pito tosi paljon nousi radassa ja jäi vähän klippejä tekemään vajaaksi, mutta ihan hyvä setti ja onneksi saa reeni aikaa ja saa ja tänään vielä pääsee lisää, niin ihan jees. Kuuma on ihan järkyttävän kuuma, siis oikeesti toi ilman kosteus ja kaikki. Mulla on niinku teepaita niinku ihan jokaista ja bokserit ja kaikki niinku aivan litiimärät ja nyt on 2 treeniä vedetty ja nää on niinku litrataa mulla, niin mä oon 4 pulloa joudut tää vettikin täällä ja onneksi on näitä kaikkia juttuja mitkä on ollut. Äsken saatiin tosiaan tällainen
tällainen juttu vielä, mikä auttaa niin vissiin aivoihin jonnin verran, että ne toimii hyvin vaikka vähän nestehukkaus ja muuta. Mukava ruovia taas. Ei vitsi mä oon pukki. Täällä on oikeesti niin kuuma, että niinku osa kuskeista ei pysty ajamaan sen takia, kun täällä on niin kuuma. On ihan käsittämätöntä, ei vitsi mitä tuskaa. Mä äsken vedin joku semmosen lääkkeen, tai semmosen joku nestejutu, mikä pitää aivot jotenkin vireessä, että vaikka on nestepajetta. Niin. Ihan hulluna menee kyllä tää vettä ja kaikkea mahdollista. Ja hyvin kulkee kyllä ajoakin, ei sen puoleen mitään probleemaa. Ajetaan vielä vähän. No niin. Tän päivän osalta harjoitusta käyty. Joo, vitsi että höläsee muuten tää. Tässä on tämmönen lätkä. Tässä on tää kalvo pois, siinä on tämmönen kylmä keeli. Se heittää tuohon otsaan. Meillä on kaikilla kuskilla tällä hetkellä. Harjoitukset meni olosuhteet meni ihan hyvin kuitenkin. Joo. Ihan hyvin meni. Auto käy kuumana ja nyt on aika hyvä tatsi kyllä silleen periaatteessa päällä. Nyt menee kyllä aika hyvin kaikki entryt ja kaikki kohat. Ja sitten viimeinen veto vielä, niin puolessa välissä rattaan loppu penni. No, sitä sattuu. Viimeinen tulee huomenna pelastaa sun tilanteen vielä, niin siitä ainakin vähän paranee. Joo. Ja se pitää vielä niin oikeesti sanoa, että tää kuumuus on oikeesti ihan älyttömätöntä. Mä oikeesti, jos mä haluan ikinä näin kuumassa ja kosteessa paikassa. Se vielä hallari päällä. Jake, ihan kun ois tullut oikeesti saunasta tänne sisälle. Siis pikkusen tässä on viileet se briefing-huoneessa, ei vitsi. Ettei vaan sattuis mitään. Tässä kyytiin. Oho. Tuon. No niin, toinen kuljettajakokous käyty. Tuliko mitään uutta? No ei periaatteessa silleen mitä ymmärti siitä, niin ei nyt silleen mitään uutta, mutta tuomarit kävi siinä loppuun vielä kysymässä tuossa meiltä, että mitä meitä on tuosta radasta, se tekee vähän jotain muutoksia, että miten ne menee. Mun mielestä siihen ei tarvitsisi tehdä mitään muutoksia, se mutka 2, niin se on Korpulinskillä vähän ongelma päästä sinne syvälle ja mä pääsen sinne ihan hienosti ja siinä ei oo kyllä niinku mitään, että mun mielestä ei tarvitsisi tehdä muutoksia, mutta ja me sanottiinkin, että se menee niinku helpommaksi se rataa, jos siihen tekee sen muutoksen. Nyt saa nähdä, tekeekö ne sen vai ei. Mut muuten ei mitään ihmeellistä, aika puuduttava kokous oli kyllä, niin samoja juttuja jankkailee tuolla käy läpi. Se on semmoista. Ja kaikki ok. Voidaan tätä periaatteessa nyt rataa esittelyä, kun on tämmönen hyvä rakon, niin näytän teille minkälainen tää rata on. Niin mä voin vähän samalla kertoa tossa. No niin, elikkä tuolla on niinku burnisboksi niinku tässä kohdilla. Ja siinä lämmitellään aikaan renkaat ja hyvän kokoinen burnisboksi pystyy hyvin lämmittämään pepeet. Ja tässä on sitten lähtöviiva. Ja tästä lähtee koko homma niinku sitten käyntiin. Ja tässä lähtöviivalta, niin tästä ihan täpö kiihytys niin paljon kuin lähtee. Suurin piirtein jossain ehkä näillä paikkeilla vaihan kakkosvaihteelle. Ja sitten jollain näillä paikkeilla vaihan varmaan kolmosvaihteen. Ja tästä iso kytkinpommi, jonka jälkeen vehkeet kunnolla sutimaan. Autojalla eessä. Täällä on sitten eka klippi. Tää tullaan silleen, että tässä ollaan periaatteessa pilkillä niin pitkään, että tää aukee tää mutka. Ja sit tullaan heti totta kai vedolle. Ja niin kuin näitte äsken, niin meni tämmösen kanttari ylite. Ja silloin kun eturenkaat menee ton kanttarin yli, niin se tuntuu tosi paljon niin siinä ratissa. Ja se saattaa lähteä ihan minne sattuu. Sitä pitää tosi paljon kovaa kiinni sitä ratista. Ja kierretään nää kaikki ulkoklipit täältä. Eli mennään tää ulkoreunaan ja tässä vähän haetaan pitoja vähän nostellaan, että auto saa hyvän kyydin. Ja siitä sitten tänne ulkoklipille, joka sijaitsee tässä kohdalla. Tässä kohdalla ollaan varmaan Boutterilla myös pilkillä. Otetaan hyvä kulma tässä ja heti instant vedolle. Ja tätä itse asiassa näkee vasta nämä, mutta missä nyt ollaan, niin näkee vasta
siinä vaiheessa kun sä oot tässä, et näe tuolta mutkasta, koska tässä on tää kallistus. Eli tähän mutkaan ei itse vähän sokkoon jopa sisään. Ja sit tullaan tämä kohta tästä. Ja täällä on toi Tatsan Go tuolla ulkona, tuolla seinällä. Ja tänne pitää itse vähän jopa sitoa, että tänne pääsee. Että se meinaa työntää ainakin toi Nissani niin paljon. Pitäis sieltä olla vähän vasurijarrulla tässä. Jonka jälkeen sitten vetään tänne. Nyt vetää ihan läppä auki, ei todellakaan kosketa mihinkään jarruun, vaan ajetaan puoli jossain näillä paikkeilla. Ja tullaan tänne sitten näihin mutkiin. Ja ne on tässä. Ja sen jälkeen vaihdetaan ihan vielä urku auki. Ja tullaan tänne. Ja vaihdetaan puoli. Ja puolen vaihon jälkeenkin ollaan vielä kaasulla, jonka jälkeen otetaan sitten käsijarru. Ja käsijarru on itse jonkin verran pitkä taas tähän kohdalle. Ja vedetään niinku tänne. Ja tänne. Ja tässä kohdilla sitten vedolle. Ja vedon jälkeen sitten ollaan tässä suht lähellä tarrataa sisälinjaa, mutta ei kumminkaan. Ja sitten ulos. Eli tossa viimeisessä mutkassa oli Tatsan Go. Ja siihen ei saa ajaa, mutta sen läheltä pitää ajaa. Sitä ei ulkoreuna. Semmonen oli rata. Jes, sit lähdettiin käytiin nopeasti ajojen jälkeen suihkussa hotellihuoneessa ja perinteisen tyyliin aika kiireellä taas pois radalta ja lähdetään syömään porukalla tossa noin. Ja jossain ravintolassa syömässä tai iltapalaa tossa noin. Sitten mennään vissiin tänään baariin myös. Saadaanhan millainen klubi on täällä. Kiinassa kulmaa joku parhaimpia klubeja. Jees, täältä näyttää perinteinen meidän illallinen. Täällä linkaita, yes. Mr. Home, yes. Ja jatkakaa paljon tässä ruokaa. Very much. Ollaan usein syömässä tämmöisellä hyvällä porukalla. Niin täällä ravintolassa ja tässä pyörii tosiaan tässä pöydässä niin tää lautanen, tai sitä tarjotin, niin tässä saa ottaa koko ajan eri ruokia niin omalle lautaselle. Ja... No niin, Perttu syöti. Kyllä. Eikö se naama olla punainen? It's very red. Yes. Hi Tak. Hi. Good practice day today. Tomorrow better. Yeah. No niin, seuraava päivä ja ollaan herätty tähän päivään ja takaisin radalle ja sitten ruopii sinne. Kuvataan radalle lisää. Kato huomenta. Huomenta. En mä nähnytkään tätä siinä. Yeah. Kaikki hyvin. Tultiin tällainen niin viikonlopuksi tänne sitten kattelee kisoja. No niin. No niin. Siitä se lähti. Kyllä se siitä. Nyt on mennä ylikylien peliin. Nää hommet. Okay. Oh, this is perfect. Yeah. Thanks a lot. Oh, yeah, perfect. Thank you. Thank you. Nyt muuten lähtee. On muuten tuulettimet ja kaikki. Tarvii olla kyllä täälläkin nyt. Tulee pikku... Ei pääse lämpöhalvaus kyllä iskee. Viilennysrättiä ja tuuletinta ja sitten... Kylmää aistiin. Tällaisella vehkeellä ei tarvitse kävellä turhaa. Mistä me mennään? Tänne näin. Niin, eka treenit ruopastu ja seuraavaksi on kuskien valokuvaus täällä radalla ja kaikki periaatteessa ihan ok veto niin Immonen kun tuli paikalle, niin mähän vähän lurauttelen tuolla
mulla on viivalla Alkoikohan tuulee tai jotain, mä luulen. Pian varjosta kiinni. Joo, just näin. Eka mutka, niin mä vähän sen viivan tai välillä joissa ykkös- ja kakkosmutkassa, niin mä oon vähän liian leveellä. Elikkä mennään pikkusen sisäänpäin. Mutta siinä aika tontilla ollaan kyllä, mutta rengas on viiva yli, niin otetaan se haltuun vielä tässä tämän päivän aikana. Ja nyt on tosiaan toinen päivä ja mukavaa kun Immonen on taas mestoilla ja näin. Nyt meillä on tosiaan kuskien valokuvauksia. Tällaisen Jupe kuvailee vähän lisää kohtaa sitä. Tämmönen lähtee ihan jonkin verran. Tässä on kilppi. Kun mä tuun tähän renkaan vaihtoon, niin naukin sieltä oveen ja suuntaa tän suoraan tänne auton sisään. Eli kopi on näin. Ja viidennet menee instant tonne hyttiin. Voin kertoa, että he lähtee ihan jonkin verran, kun tulee vastaan renkaan. Ei juma. Sitten lähtee uutta laturia paikalle. Tai sitten laturin remmi, mä en tiedä kumpi, mutta ainakin molemmat näyttää aika frevikalta. En tiedä, onko ne katsonut logia tai jotain, että saisi ladata vähän enemmän. En mä huomannut kyllä ite mitään jännitteitä. Toki jotain 13,5 tai semmoista näyttää, tai 7 tai 6, näin. Vai nää 14 taisi olla. On se tällä kelillä ainakin aika kovilla. On, joo. No niin, Lähdetään ruopiin viimeiset treenit tälle päivään ja meidän se jättää autonne line-upiin valmiiksi. On ensimmäisenä saa ajaa mahdollisimman paljon. Tunti 2 minuuttia aikaa reenata. yeah. Tässä on tämmönen kohtuun kermonen meistä kattoo sitten suoraan live-striimistä. Reenit ajettu ja ruopittu. Kaikki tuntuu ihan okolle tuossa autossa. Nyt oli vähän semmoista pientä probleemaa, että se ihan vähän niinku tärräs tuo auto. Siinä itse jonnin verran järjestäjiä tsekkaamassa tätä autoa ja tossa on sieltä mun mekaanikko kanssa. Ja kaikki tuntui ihan hyvälle. Niin, siinä oli siis semmonen tärräämisjuttu, elikkä mä menen sen kanttarin yli itse siinä ekassa mutkassa. Ja myös kanttarta pois, niin se kanttarta pois tulo pamauttaa tuohon auton pohjaan ja se pamahtaa ihan jonnin verrankin sinne. Ja mä en tiedä, onko se osunut johonkin kardaaniin vai mihin, kun se kanttari on oikeesti tätä korkea. Ja sit kun sulla on hetken perätälleen niin ja tosi paljon alas, niin kun se ottaa sen kiinni, se pamahtaa joka kerta siihen tosi rajusti. Niin en tiedä, onko ottanut kiinni johonkin kardaaniin tai petariin tai johonkin tällaiseen, mutta mä sanoin, että kattokaa ehdottomastikin se kuntoon. Nyt on tosiaan 2 päivää ollut reeniä ja huomenna vielä alkaa aamureenillä. Ja sitten on seuraavaksi sitten lajittelut huomenna myös. Ja siellä tsekataan tällä hetkellä autosta vielä lokeja ja katsotaan, että kaikki on varmasti iskussa. No niin, siitä arvotaan lajittelujärjestys. Joo. Haet tuolta tollasen lahjapaketin ja sieltä veät sellaisen kolikon, missä lukee numero, että monesko sä oot. No niin. Minkä haluaisit? Haluatko alusta vai lopusta? 6-3. Olisiko selvä? Onks meitä täällä niin monta? Ei tai ihan niin monta. Joku puoliväli olisi ihan kiva. Oisko? Ois. Eikö ykkönen olisi? Ei. Ei kyllä. Ei lähde.
Joo, käytiin äsken kuskikokouksessa ja oliko ihmeellistä? Oli. Oli se, että Huomenna lajittelut. Kaikissa muissa ryhmissä on 6 paitsi viimeisessä 5 kuskia. Saa vetää yhden lämpärin siihen alkuun, jos haluaa. Mutta sen jälkeen tultava heti takas viivalle ja vetää ensimmäinen lajitteluveto. Sitten siinä odotellaan 5 kuskia välissä ja vedetään toinen. yes. Semmosta setit. Eli tosiaan aika peräkanaan saa vedellä niitä vetoja. Huomenna ei tosiaan mitään reenejä ja me vähän kritisoitiin siitä ja vähän kyseenalaistiin sitä sen meidän tulkin kanssa, että niinku, ei voi olla silleen, että päivä alkaa siitä, että saa heti ensiksi lajitteluvedon. Mä oon ollut ainakaan itse ikinä sellaisissa kisoissa. Ja Korpulinski oli kanssa ihan samaa mieltä ja tosi moni muukin eurooppalainen kuski pitää ehdottomasti ollut niinku, vaikka on 2 päivää reenattu, niin siltikin se rata on nyt kai kylmä, just maalattu klipit sinne. Se voi olla silleen, että se on tänään ollut vaikka hullun pitävä, mutta huomenna kun sinne menee, niin se on niinku tosi liukas. Se kumi on muuttunut niinku oikeesti liukkaaksi. Se voi olla niinku heti eka mutka siltä, että okei, että nyt on niinku näinkin liukas, tai päinvastoin voi olla vaikka superpitävä. Ja siis siinä on niinku ero niinku oikeesti tosi paljon niinku niiden päivien välissä, ja kun yö tulee siinä ja tuulee ja tulee vähän pölyä ja kaikkea, niin siinä on kyllä niinku merkitys. Ja me saatiin sit silleen, että huomenna niinku on tosiaan se yksi mahdollinen reeniveto ennen sitä niinku lämpäriveto. Sen saa vetää vaikka ekaan mutkan tai puoleen väliin tai mihin tahansa ja sit alkaa lajittelut siihen. Mut sen jälkeen siinä välissä ei saa vaihtaa renkaita, jos vetää sen lämmittelyvedon ja sitten alkaa eka lajitteluveto, niin se vetää niitä samoilla renkailla kuitenkin, mutta sehän riittää vähän testailee pitoa ja okei, ready. Ja nyt me ollaan niinku tosiaan valmiit, ollaan myös hotellille, käydään siellä suihkussa ja sen jälkeen mennään perinteisen tyyliin johonkin käymään syömässä iltapalat ja sitten päästään kyllä sen jälkeen suoraan nukkumaan, että tänään ei lähdetä klubille enää. Ei vai. Kauan mun näitä hereillä? En mä osaa laskea enää. Perjantai kohta kello 7 illalla. Mä oon herännyt torstaina aamulla 7. Vartikunnat vetänyt autossa. Yes. Ja noin aika rankkaa kyllä noin matkustuspäivät. Niin kuin varmaan muisti munkin päivän tänne. Ei vitsiläinen. Oli aika rankka kyllä oikeesti. Se lento 10 tuntia. Siellä ei pysty kyllä nukkumaan. Se on ihan mahdoton tehtävä. Se 10 tunnin lento, niin se tuntuu kyllä oikeesti jonnin verran. Mutta tämmöiset fiilikset ja mennään perinteisen Tiilikan sanoen mukaan eteenpäin. Dodiin kävi tässä just suihkussa ja halusin näyttää teille, että tälleen pestään hotelliolosuhteissa niin ajosukat. Nämä on oikeesti aika kalliita, jos ottaa joku 50 niin sukat. Niin näitä ei ole niin ihan joka päivällä, varsinkin jos 4-päiväiset setit, niin tosta vaan vähän tuommoista käsienpesuainetta ja kuumaa vettä tonne ja mä annoin niitten lillua tuolla sen aikaa kun kävin suihkussa ja nyt vähän hinkkailen näitä täällä ja sit tohon roikkumaan. Mut tämmönen pikku knoppitieto. Tälleen täällä Kiinassa toimitaan. Hyvä. Yes. Yes. Morning. Yeah, let's go to track and race day today. Everything good and sleeping very well. No niin, nyt on nukuttu sitten ja olisi tosiaan vetopäivä. Ja pitäisi niinku syötellä. Kyllä. Ja ei oo tosiaan erillistä reeniä. Yhden niinku practice-vedon saa jos haluaa ja sekin on niinku vapaaehtoinen. Ja Kauheasti pääset tunnustelemaan rataa nyt etukäteen enää niin tälle päivälle. Ei, siinä ei paljon semmoista, jos aamukankeutta on, niin Sit on. Sit on, joo. Se näkyy tuloksessa. Se näkyy Instan tuloksessa, joo. Pitäis niinku suoraan olla max attack päällä ja hyvä fokus siinä vedossa. Nimenomaan. Et, mut ei mitään. Mennään kohti rataa ja ajelee. No niin,
Täällä ollaan radalla ja lajittelut käynnissä. Ensimmäinen ryhmä ajanut. Ja lajittelut ajetaan useassa eri ryhmässä ja mä oon ryhmässä 3. Olisiko ollut 16 lajittelija itse. Ja kaikki oli eilen ihan mintissä, ajoin tuolla autolla sun muuta, mutta nytten on itse asiassa semmonen probleema tuossa autossa, just siinä aika paljon mekaanikkoja. Mä kävin kysymässä, että onko mun autossa joku ongelma, toimii kaikki ihan hyvin, niin se ei käynnisty. Eli startti pyörii, mutta ei lähde vehkeet tulille ja ne epäilee, että se on kampiakselin asentotunnisti, joka ei anna auton käynnistyä ollenkaan. Ja katsotaan miten käy, pääsenkö ajamaan vai en. Ei ollut mun auto, oli Kaitakin. Se lähtee ihan just vetämään. Tossa on sen timmerikin. Mut usko kyllä, että saa auton kuntoon. Yksi ryhmä vielä tuossa eessä ja jos tulisi joku probleema, että se ei lähtisi käyntiin, niin sit käydään kysymässä, että onko mahdollista ajaa siinä viimeisessä ryhmässä. No niin, ja veettiin tehdään kuin enkeli. Tosiaan oli niitä kampiakseli asento-antturi, mitä ne epäili silloin alkuun. Sitten sanoisi, että oli vähän öljyä siinä antturissa. Et saa nähdä, tuleeko sitä öljyä siihen niin jostain, koska ei itsestään siihen tuu. Toivottavasti se ongelma ei tuu tässä viikonlopun aikana vastaan. Ei ole mikään nopea korjaus, vaan silleen se toimii jatkossakin. Ja se toimii, että pääsee ihan leittunut normaalisti. Hyvä. Eri se, että niinköhän ne kuivaa siinä hotellissa, niin ei periaatteessa kuivunut, mutta tähän kun laittoi, niin kuivui muuten sukatkin. Ihan kuivus, ai että nyt on puhtaat ja pressit sukat. Kyllä, timanttia. Kyllä. The welcome round winner, Nissan R32, Jarkko Jylhä. The Jarkomaniac in position, ready and waiting. And he knows what gauntlet has been set before him. And he has got to go absolutely all out for it. Fan base is there and ready, watching online. And he will definitely be eyeing this up and saying, I am all for it. Jarkko into OZ1. Oh, he misses. One gets one and gets one. It's scruffy off the start. Oh, Jarkko Jylhä, I think then will be turning at it going, that's not quite played ball. It's not what I need. OZ3 looks good. And then here at OZ4, oh, brush with the wall. This one, I think he'll need to go back to the office and say, I've got to do a little bit more for it. So, something crunching away. Joo, ykkösvedon jälkeen Entryssä niin oikein vetari vähän temppuilee, niin vaihdetaan kokonaan uusi. Jarkko Jylhä, that car out there sat, the R32, as part of the gold core, looking to get himself then into play. 79.5 he's currently on. He knows he can do better than that. So Jarkko, go for it. Pushes in, lovely angle to set himself up. 2, 1, ooh, and 3. So he's left 2 points on the table at OZ1. Hits the mark, he's slightly over as he looks to give it some more. And he's definitely giving it, oh, the beat! As he goes through OZ2. Now at OZ3, lovely. OZ4, finish it off, get the job done. Nice there from Jarkko Jylhä. And he knows that he has got to set 94 points, come on. Paljon. 94. Hyvä. Äsken veettiin pikku haastattelu tossa noin, niin mihin meni toi äskeinen haastattelu? Kiinan televisio. Jee. Nyt ollaan Kiinan telkkarissakin vissiin kohta. Tultiin ihmisen kanssa speksailemaan vähän Skylinea ja katsopas tässä on niinku laturi tossa ja sen edessä on nää suppurujut. Niin jos tuo laturin remmi menee rikki, niin nää joutuu purkaan niinku pois. Niin nää aika fiksusti laittanut tänne toisen remmin valmiiksi pujotettu niinku tavallaan tänne väliin. Ja laittu tänne ja sulta alalla niinku nippusteella kiinni tuo remmi, eli se ei voi tuosta lähteä mihinkään tää hihna.
Ja sitten jos niin kuvitellaan, että tuo remmi menisi rikki, niin ne katkaisee vaan sen nippu sitten ja pystyy ottaa sen tuolta ja laittaa sen tuohon ympäri. Näillä on aika paljon kaikkia tämmösiä pikkujuttuja, mitkä oikeesti ihan tosi fiksusti ajateltu. Tietyt jutut on mietitty aika pitkälle. On. Okay, good. Let's battle now. Good luck. In this super top 4 semi-final. It is a big battle of big machinery against each other in European Championships. They've seen each other's tape. They know what they have to do. Go out there, score, and get everything you can on the board. Look at this then from Paweł Korpelinski. He tries to get himself set. Jarkko Julha isn't going to let him go though easily, and he straightens out. Oh dear, Jarkko straightens out. Now he's going to have to work double time to get himself back. Paweł senses it, tries to work back. Jarkko again struggling. He's that rear right again. That rear right struggled in the first heat. Out there as he went through for his first run. I think it's locked again. Knows he's only just got to do what he needs to do, does Paweł, to get... And Jarkko will set us off. Paweł Korpelinski on the chase. Jarkko Julha now pushing it hard, gives it all the beans because he has to. And Paweł Korpelinski just only has to follow on his door and give himself enough room. Jarkko doing a very good job then through OZ2. Takes a cone note for his trouble, so he's over pushed it slightly as he goes on by. Now through 3 into OZ4, and Paweł Korpelinski looks like he's home and dry. Paweł Korpelinski puts it on well. Jarkko was brave as a soldier's attempt was. Paweł. Denia says Paweł, Erasmo Rios says Paweł. Ja sitten lajittelupäivän jälkeen vielä kuljettajakokous täällä. Tällä kertaa on komfort jakkarat täällä kuljettajakokouksessa. Ai! And good mechanics. Yeah. Mitä veikkaat? Onko tärkeätä settiä? Luultavasti jotain ihan todella tähteellistä. No niin. Maailman mullistavaa tavaraa. Yeah. No joo. Kyllähän siellä vähän huomista päivää käydään läpi, eikö tää nyt niinku tandem briefingin periaatteessa? Niin, joo, on siinä jotain. Ja kauan kestää. Jees. No niin, se on lajittelut huovittu. Kyllä. Miten meni? Ensimmäinen veto ja sieltä tärähti pisteitä 79, olisiko ollut. Ja vuosi. Saatto olla vielä Joo. Sillä oli vähän probleemaa siinä Entryssä. Siinä Entry flickiin kun tein, niin tosiaan ei lähtenyt vehkeet ihan normaalisti soittelemaan siitä. Ja kun järkyttävä pomaus kuului myös siitä, ei mietin, mikä se oikein on ja missä kuuluu. Ja eli oikein pyörää just sitä vetänyt. Ja pystyn sen jälkeen ajamaan niin vedon loppuun, joka jos vetari vaikka ei ole normaalisti, todellakaan pystyy ajamaan silloin, jos vetari on poikki, niin et sä pysty ajaa ollenkaan. Ja mä ihmettelin, että miten voi olla, että ekassa mutkassa niin rengas ei pyöri. Flikissä vaan vasen pyörä suti. Sitten kun teki Entryn siihen, niin kummatkin veti taas. Niin, että se korjaantui itsestään siinä. Ja sitten varikolla vaihdettiin muita renkaat ja odottiin se homma. Niin siinä oli ilmeisesti vetari siinä navassa liian löysällä ja se oli pyörinyt siellä mooreissa tai jotain tällaista. En ihan varsinaisesti tiedä, mutta tämä on se teoria siinä, mitä mulle yritettiin kertoa. Toivottavasti tekee jonkun sellaisen pitempiaikaisen korjausratkaisun tässä illan aikana tuossa autoon. Just näin. Sitten toinen veto. Kerro saa toista vetoa. Meni vähän paremmin. Se oli vähän paremmin. Pikkusen ekasta mutkasta työs keskeltä pihalle ja tokassa mutkassa kanssa pikkusen keskeltä. Ja muutenhan se osui ihan hyvin. Ja siis pikkujuttuja siellä täällä. 94. Joo, se oli ihan hyvät pisteet ja se riitti tänään sijalle 3 lajittelussa. Ja sitten täällä ajetaan meille showdowni. Joo. 4 parasta lajittelijaa, sitten se top 4 showdown, mikä on Mastersistakin aikaisemmin kautta tuttu juttu. Siinä on sitten Korpulinski. Tuttu mies meille. No kyllä, joo.
Sä ajeli napsuun pari pistettä, vai oliko puolitoista pistettä paremmin, niin Joo. saa jo sitten liidi ensin. Kyllä, Korpulista täytyy sanoa sen verran, että pitää jo sen sateella ne sen pisteen. Aika vaativissa aloituksissa oli kyllä onnistunut kyllä siinä ajamaan. Oli ok setti sillä. Sitten showdowni, se ei ollut todellakaan meidän osalta niinku hyvää. Että me otettiin ihan nopsu pitoa siihen lisää ja aloitin chase-vedosta sen itse ajamaan sen ja siis entry ihan ok, ehkä rapsu on lähempänä, mutta ihan niinku semi-hyvää, mutta se puolen vaihto siinä, sekin vielä ihan semi-ok. Sitten kun tulee se töyssy tai se hyppykohta, niin mä korpuleisikin ihan vähän niinku lisäs kulmaa tai nosti hetkellisesti kaasua, mikä on totta kai ihan okkin siinä, en mä sitä sano, mutta mä vähän niinku se säikähin sitä ja mä rupesin niinku jarruttaa niinku siinä kohdalla ja se auto työnti niinku keulan niinku tiedätkö pois. Et se niinku perää piti enemmän kuin etupää siinä tilanteessa ja siitä iso virhe ja sen jälkeen koko loppurata meni sit niinku huonosti. En saa enää niinku todellakaan rytmistä kiinni, koska on niinku jäänyt tosi paljon väärällä linjalla ja Joo. näin. Niin. Yhtään ei helpota sit vielä kun tuut siitä pääsuoraan loppuun ja sulla on savua eessä ja aurinko paistaa vielä kohti, niin jos sä oot yhtään liikaa perässä, niin ei siellä näe mitään. Ja mulla oli niinku eturenkaat muutenkin pihalla siinä mutkassa, ja se olisi tullut varmaan muutenkin joka tapauksessa olla, että mä en vaan meidän sitten lopetanko vaan siihen vai yritänkö tässä jotain, mutta aina sitä täytyy yrittää, kun ei pitää tapahtua myöhemmin. Niin. Mutta se oli tämmönen, sitten siihen me rajoittiin vielä liidisten päälle ja joo, mutta tai vähän rengasdroppaili siinäkin ja se ei todellakaan niinku, Ei suuria juttuja, mutta niin, ei ollut ihan parhaat mahdolliset vedot tähän väliin. joo. Mut joka tapauksessa lajitteluiden kolmas sija ja huomenna sitten uudet treenit ja huomenna sitten täysveto päälle ja hyvä, koska on noin hyvä sijoitus lajitteluista, niin tää ajaa upean kaavion paikakin sieltä ja on mukava lähteä huomiseen päivään. Kyllä. Huomenna sitten täysvetoja. Huomenna täysveto päälle. Päätyyn asti. Jees, just näin. Noniin, tultiin syömään. Joo. Hyvä. Mistä tultiin? Mitä? Mistä me tultiin? Siis radalla suoraan ruokapaikkaan. Totta kai kello on aika paljon itse, nyt on ohjelma venyy niin pirun paljon. Onko hyvä? It's On kyllä 6/5. Yeah. Huomenta mestari. Hyvää huomenta mestari. Sitten lähetään. Tänään vedetään. Aamusta vähän reeniä ja Jees. 3-2 heti siitä pois alta ja lähdetään kipuamaan. Kyllä. Eikö niin? Näin tehdään. Joo. Kilpailupäivän ensimmäiset harjoitukset. No niin, sunnuntai päivä ja ensimmäiset reenitkin itse asiassa ajettu tossa noin ja oli ihan hauska reenata 1,5 tuntia tykittää tossa täysiä menemään ja kaiken näköistä settiä tossa reeneissä. Niinkö? Joo. Niinkö meinaat? Joo. Välillä joku työti mut pois ja välillä liidille lähtee rengas pois. Siinä oli joo. Tapahtumarikas treeni, kyllä. Jees. Mut ihan hyvä fiilis siitä, että silti niinku itelle jäi vähän pelkästään. Että niinku... Pääs siinä muutaman ehjänkin vetämään. Niin. Joo, just näin. Kerkes kumminkin aika monta sitten vetoja loppujen lopuksi, vaikka oli vain 1,5 tuntia ja koko top 3-2, niin kerkes kumminkin aika monet pyörät ajamaan. No kyllä, joo. Meinas jopa loppuakin vähän. Niin meinas. Mut lisää tulee kyllä. Hyvä. Joo, se on jees. Ei mitään, varmaan vähän syyä ehkä jotain, tai ainakin juua jotain. Kyllä me voi ihan juua ihan koska vaan. I want more as it goes. Jarkko Jylhä is now next up to go. The Finnish sensation against Lee Chung-hai, who is there for DRS Crown Speed Sport. So now here comes a chance for them to go, right, I want in on it. Jarkko Jylhä is now going to be the one who's got to try and chuck this one in. He looks around at it. Oh, big angle starting to be thrown out there by Lee Chung-hai. And he now looks to try and get close, but he's nowhere off the exit. Jylhä, run. Going through OZ2, trying to build that gap. Hits the mark well. That R32 is absolutely launching away here, heading in towards OZ4. And it's taken all the run for Lee Chung-hai to try and get back. So Jarkko in that R32. And that Nissan Silvia S15 is out there and looking to push. Right,
ready. And here we go again. So now here comes the attempt to push on in. Jarkko Jylhä on the chase. Here comes the chance to work on around and say, look, I want in on it. This is going to be big here from Lee Chung-hai, who's putting a nice angle in. Jarkko having to fight to get back there through OZ2, but he's a lot closer by comparison. He's doing more than he needs to. Very far forward at OZ3. Oh, it's so late on that spin out, and that's going to be far too deep from Lee Chung-hai to finish this one out. In fact, Jarkko finishes ahead there. Be here from the judges. 5-0, no shocks. So Jarkko Jylhä, the 3. No niin, top 3-2. Top 3 taputeltu top 16. Ja joo, jäi siis semmoista fiiliksi, me oli taas siinä keskellä suoraankin pikku händäri ja se ei päässyt sitä viimeistä mutkaa todellakaan myöskään syvälle sun muuten. Me oltiin niinku ihan eri linjalla siinä viimeiseen mutkaan, mutta siis se meni ihan minne sattuu mun mielestä se liidi. Mutta oli tämmönen vähän varmistelu chase, mikä tossa piti ottaa, ja jos tarvii missään ovessa painaa kiinni, niinku näitte, niin liidissä painettiin ihan jäätävä kaula muutenkin. Ja ihan se oli vaan sellainen, että selvitään ehjänä ilman, että nollataan omaa vetoa, niin käytännössä riittää. Ja sitten seuraavaksi top 6 kuljettaja esittely. No niin, Jaki, ollaan menossa vissiin kuljettajan esittelyyn, mutta ei mennä meidän Skyllellä. Ei mennä Skyllellä, vaan mennään pyörällä, koska auto oli lähtenyt. Mä veikkaan, että me ollaan kuljettaja esittelyssä myöhäin. Yes, top 16. Top 16. Yes. Yeah, very good job. Yeah. 接下来这一位是来自于欧洲芬兰的2个年度冠军 Onko， 同时他也是我们上一站比赛的冠军选手啊，来自于0公里润滑油。 Otetaan pikku stuntishow tähän väliin. Yeah. Pitää viittää tälle porukkaan, kun repa ei ole viittämässä. Seurana vuorossa top 16 vaihe. Äsken käytiin kuskiesittelyssä ja autotestalla iskussa. Vielä on TV-100-rengasta vähän jäljellä. Se loppuu jossain vaiheessa. En muista, onko tää viimeinen pari, missä pystyy ajattelu TV-100-renkaalla. Selkeä pitää vaihtaa TV-160-renkaaseen. Mut kokeillaan vielä ajaa tällä. Over in our YouTube chat land. So give yourself some representation. Connor Sharp waiting in that Ferrari California. And now, can the Jarkko maniac, Jyrki Stunt, give himself something for it? Connor Sharp wants to get himself in on the picture. Here we go at top 16. Connor's a little forward here, but Jarkko gets a lovely line here through OZ1. Switches up from OZ2. He won the welcome round. Connor, oh, he almost makes contact there. He was so deep in trying to get that to turn on by. OZ3 on the switch back. Lovely. OZ4 comes along. Connor getting himself back in, but he's slightly back now in terms of distance and getting to it. This is an advantage, Jarkko Jylhä. Then over, waiting behind him to go. Connor Sharp now will take the lead. Jarkko Jylhä for 0 mileage lubricants. Gold core will now be King's table. Now, let's go on. Because here's the second part. Connor Sharp looking for a big response after that first run. Now kicks it into gear. Oh, he has to try and fight for it. Jarkko gets a little bit low because of it, and now needs to try and fight here through the transfer into OZ2. They're going to come along here, and Jarkko is through the door of that California. Look at this through OZ3. Nice stuff here. It's going to have to work into OZ4, and it's going to be nice on it, but it's critical. Speed maybe a little lacking off the exit. No understanding there that it's going to be anything less than a Jarkko Jylhä top 8. Tässä on meidän top 6 päästiin eteenpäin ja tässä on meidän top 8 vastustaja.
we drive together. Yeah. You drive very well. A good lead line. Sit top kassi! Maxim Grossman has to get by the winner of the welcome round, Jarkko Jylhä. This is your icing on the cake. Jarkko leads. Maxim in that lovely Mark II is going to have to go and follow. And oh, he's going to get right up on him. Jarkko, can he get some drive off and away? We know how good the pace has been for the timeout drivers. It's contact into OZ2. Jarkko now is going to have to run away. He thinks he's going to get the advantage now into OZ3 and into OZ4 now. Jarkko Jylhä is giving it everything he can, and still Maxim Grossman says there's something there. I don't know how we're going to be out there, but there's contact. Second go around. 44 plays 63. We're set, we're ready. LED light boards come up. 1, 2, 3. Rev it up! Maxim Grossman needs something truly magical. Jarkko gives it everything and more. They shallow off the exit. How's Jarkko still there at his door? Now into OZ2. Maxim struggling. Jarkko Jylhä gets back to his door again. Now moving into OZ3. He's starting to be gapped slightly, but that's all right because he's got a lovely run. OZ4. Maxim Grossman gave it everything. Jarkko Jylhä has done something magical yet again. 1-1, 2-2, oh! 3-2, 3-3, 4-3, 5-4 is the call. Jarkko Jylhä on a 5-4 is... Come on! Kyllä se oli siinä! Kyllä se meille meni! Yeah! Hey. Full set, of course! Yeah. One more time. Hey. Okay. Jarkko is winner. Sähän voitit sen. 5-4. Are you sure that's not one more time? I wish for one more. Are you sure? Because it's a very lot of Swim say I win. Yeah. But did you know? Yeah. I win for one more time. Sets ready. One more time. Jarkko Jylhä. 2JZ 800 horsepower. GTE turbocharged. That 2JZ from Maxim Grossman. One more time. Jarkko to lead. Maxim Grossman to try and get in his business. Jylhä pulling in at OZ1. Oh, lovely line. And they're both going to follow in lockstep into OZ2. Very shallow on the line there as he worked through. Did Maxim Grossman. Now he's got to work. Jylhä then sees him back to his mark. Over into OZ4. They're going to come along. How much more does he go in and try and take it? He gets all the line. All up in his business goes Maxim Grossman. Mark II. R32. Time up versus 0 mileage gold court. Here we go. The second chase. 3 marks. Let's get going. Jarkko Jylhä will have to give Maxim Grossman something here. And into OZ! He's over the mark! He's got to try and fight back now!
This is Maxim's wheelhouse. He's got to get back at OZ2. He does so, just about does so. Advantage Maxim Grossman heading towards OZ3. Jarkko Jyllä has got to find something magical now at OZ4. He tries to get it on the angle, tries to stay with it, and he's right up to his door. Oh, that might be the bit that gets him back. Oh my goodness, this... Joo, nyt kävi tälleen. Ei maha minkään. Vitsi, Entryssä eka mutka, niin vähän liian pitkäksi meni Chasessa, mutta no ei maha. Tiukka päätti oli One More Time, mikä sai hieroa. Niin kova on kyllä vetomies kanssa. Yeah. Yeah, you know that. Yeah. No niin! Se on semmonen reenit ruovittu. Onko reenitkin ruovittu? Reenit on ruovittu, missä kisakin on. Kyllä me kisakin taidettiin ajaa tässä kohtaa jo. Jees. Miten meni? Sanotaanko näin, että semi ok ja semi tilanne. Niin, joo. Mutta jos aloitetaan 3-2. Siellä oli mulla on tosi huono nimi muistu, mutta joo, S15 Nissani oli siellä. Se on hyvä se. Joo. Ei nimeä ei tarvii. Kyllä. Yes. Ja se oli joku paikallinen. Kyllä. Tiedettiin, että liidillä voittaa ihan varmasti ja luultavasti myös Chasella. Joo. Ja siihen vaadittiin liidi ihan ok setti ja sitten saatiin tosi iso käppi siinä aikaiseksi ja sitten sen jälkeen sitten Chasea vähän varmistelle ja oli tosi hankalaa Chasea, se oli hidas ja ajeli vähän missä sattuu, niin tämmöistä muistoa itsellä sitä on, että ei ollut ihan, mutta piti vaan pysyä radalla ja varma veto perässä, että ei kauheasti riskiä turhaa. Joo, just näin. Ei ainakaan kolistele päälle. Niin, juurikin näin. Ja sitten siitä eteenpäin kun mentiin, niin tuli top 16 vastaan tätä Ferrari-mies. Se on itse asiassa kokenut konkari. Se on mun mielestä, jos mä en nyt ihan väärin kuulu, sanoiko Tiilikka niin, että se voitti just Japanissa kisa niin viime viikolla tai tänne. Kyllä. Sen niin mestaruus. Conor Xia. Joo. Ja se on ajanut 12 vuotta driftingiä ja sillä on tommonen Ferrari. Harvemmin pääsee Ferrarin oveen painaa vähänkin. Joo, no nyt pääsi. Joo, nyt pääsi, joo. Ja ihan siistiä oli ajaa sen kanssa ja jäikö sulle jotain mieleen siitä? No ei sen kun meni ihan taas sillain lähdin mukaan, että tiedettiin, että liidi on jonkun verran parempi ja sillain perusvarmalla Chasella pärjää, niin ei siinä jotain pieniä tilanteita siinä taisi olla, mutta ei nyt jäänyt mitään sellaista katastrofaalista kyllä mieleen. Että joo. Jatkoon siitä suoraan. Yes. Ja sitten oltiin aikaisemminkin otettu kaavio myös läpi ja tiedettiin, että top 8 vaiheessa meitä vastaan todennäköisesti tulee yksi aika kova äijä tuosta tästä Time Upin porukasta. Kyllä, tässä venäläisessä. Grossman. Joo, Grossman ja Grossman on vielä siis sellainen, että se on niinku tää järjestäjä porukkaa, että on jollain lailla mukana niinku tää koko niiden tiimi niinku tässä järjestyshommassa ja ne on lähtenyt tänne myös ruoputtelemaan itekin ja on oikeesti kyllä hyviä vetomiehiä, ei pääse sitä yli eikä ympäri. Autot on kyllä vimosen päälle rakennettu. Kyllä. Ei ole säästelty missään niissä. Ja niillä on niinku 4 autoa täällä ja kaikki ne on niinku rakennettu identtiseksi niinku moottoreista ja kaikista tämmöistä niinku lähtien, vaikka siinä on niinku 2 Supraa ja 2 Markkia. Kyllä. Ja ne on niinku identtiset, että osaat käy niinku ristiin keskenään niistä ja ihan fiksua toimintaa. Ja tekee kun aika paljonkin noita autoja ja sitten niinku sanoiko ne meille, että jos sai ihan muutamassa kuukaudessa rakentaa aina yhden auton. Joo, että jos on valmis hylsykori, niin se tulee kuulemma kuukaudessa valmiiksi. Joo, aika nopeata toimintaa, että siellä on kyllä niinku homma ajettu. Täälläkin huomaa, niin kaikilla on jäätynyt dollarit päälle ja nimet selässä mekaanikoillakin sun muuta. Joo. On kyllä niinku professional toimintaa niillä. Noin kanssa kuulin, että niiden pajalla niin sillä on aika kova meininki, että siellä on niinku aamuvuoro ja yövuoro. Okei. Tätä voi 2 vuorossa painaa niinku kippoa valmiiksi. Yes. Ja siltä ne näyttääkin, no niiden autot on kyllä niinku ihan vimoisen päällä.
Ja noihan kyllä, ja noihan moninkertaisia jotain Venäjän mestareita ja siellä vähän on tykitellyt aika paljon menemään. Kyllä. Mut joo, niistä pareista sitten niin ensimmäinen veto oli mun mielestä mulla niin kun, liidi oli ensiksi, mä olin lajitellut sitä paremmin ja ihan ok, se vähän tökkäsi mua ekassa mutkassa, mutta toisessa mutkassa se tökkäsi mua ihan hulluna, niin meillä osui sen eturengas osui mun eturenkaaseen, niin se löi niinku ratti niin paljon, kun käsi osui jonnekin turvakaareen tai kyynärpäin, ja mä joudun tekemään ihan jäätävät peliliikkeet, että mä saan pidettyä sen auton siinä niinku normaalisti niinku ajossa. Jos katsoo striimistä, niin se näyttää normaalille, mutta mulla oli oikeesti aika paha tilanne siinä, että mä sain niinku handlattua sen auton, että se ei lähtenyt mihinkään vituista mitään. Ja mun taktiikka ei ollut se, että mä päästän ratista irti, että joo, tuli paha hitti, mä yritän tehdä kaikki niin sen eteen, että eteenpäin päästään. Sitten ajettiin se veto loppuun ja sitten vettiin toisinpäin. Joo. Siinä sitten kaveri eellä niin entryy ja ihan ei välttämättä samalla tapaa päässyt kaasulle miten aikaisemmin, että tiedät, että siihen voi aika hyvin lyödä niin kuin kylkeen heti alusta, mutta pikku kolasu sitten siinä ja auto lähti johonkin suuntaan ja joo. Siinä sitten kahteeltiin vähän aikaa, että mitä tapahtuu. Siis mulla oli jännä fiilis siinä ekassa mutkassa, kun mä tökkäsin siihen mun mielestä ennen edes kovinkaan kovaa, niin se lähti selkeä kääntämään niinku sinne oikealle, eli niinku tavallaan tosi niinku sinne ja veti mut niinku ihan super ahtaalle, että mä en vaan niinku tyli nollaa koko vetoon niiden perässä, koska ei oo niinku yksinkertaisesti tilaa, niin ei jätä ulkoreunaa vaan niinku monta metriä niinku sisempänä. Musta itse tuntuu niinku silleen, että se yrittää itse niinku kääntää vähän jopa sisemmälle päin. Toki en tiedä, oli siinä se pieni osuma, mutta ei se mun mielestä niinku noin älyttömästi vaikuttaa siihen. Joo. Sitten, ei ainakaan niin raju osuma, mitä oli toistenpäin no ei. Ratti lentää käsistä. Niin. Joo, ja kun mä osuin vielä niinku siihen kylkeen takarenkaan johonkin sinne niinku paikkeelle, en todellakaan mihinkään niinku etupyöriin tai mitään tällaista. Kyllä se striimissä näki, että mä ihan vähän työnnän sitä vauhtia, mutta en mun mielestä todellakaan niinku noin radikaalisti. Mut sitten joo, se vettiin loppuun, ei tainnut olla siinä sitten enää, siitä tilanteesta kun selvittiin, niin sitten ihan joo, sitten se meni maaliin. Kyllä sitten loppuun asti. Tuomarit pohti ihan älyttömän kauan, mitä siinä oikein tapahtuu sen jälkeen, että se kumpi voittaa. Meni niinku siis oikeesti varmaan 15 minuuttia. Joo, siinä meni aika pitkään ja sitten grafiikat lävätsi siihen, se tuli 4 OMT:tä ja 1 Harkolle ja sinä että Jarkko voitti. Miten sitä nyt oikein meni? Sitten niinku, tiedätkö, ne sanoisit siinä, että joo, että niinku one more time. Sitten joku sanoi mulle, että mä voitin ja kaikki tämmöistä näin, niin mä olin ite niinku, että oon mä nyt voittanut, onko one more time, koska täällä on paljon kaikkea juttuja, mitkä on niin eri lailla. Esimerkiksi se, että tässä kisassa voi tulla one more time vaikka 10 kertaa. Ei ole mitään maksimirajaa siitä. One more time voi tulla vaikka kuinka monesti ja he missään muualla, missä me ollaan aikaisemmin kisattu, voi tulla kerran. Joo, Masterissa on ainakin sellainen, että kerran OMT ja sitten tarvii ratketa. Joo. Eikä sitä koko yötä tuolla ajalla. Niin. Ja sitten meille tultiin sanomaan jossain vaiheessa, että grafiikka oli väärin, että niin se onkin one more time ja ei ole nyt päällä päähän ja uudestaan vetämään. Ja seuraava vetoon sitten lähdettiin syöttelemään ja ihan hyvä liidi oli siinä. Se ei myöskään osunut muuhun missään vaiheessa. Ja tuli tosi lähellä, mä itsekin kuulin sen moottoriäänen ja kaikki siinä. Joo, se putsas oman chasinsa siinä. Joo. Toisinpäin niin sitten perässä niin pikkusen tuulikohan vähän. Katoppa tuolta. Kato, kuvasta lippua vähän. Se muuten oli. Tää lippua kun kattoo, niin periaatteessa täällä ruvennut tuulee. Kyllä, sen huomasi siinä entryssä. Vähän lurahti. Joo, chaseissa lurahti jonnin verrankin. Molemmat renkaat yli viivan siinä ja meni hetki, että sain uudestaan sen kiinni sinne sitten. Ja loppuun ajattelin, että vitsi nyt painan ihan max ättäkin päälle. Vielä niin tiukkaa sen koko loppuun ja viimeiset mutkat ja kaikki, että niin järkyttävällä riskillä kun Kiina lähtee. Se on vähän sellainen ehkä mielipiteitä herättävä se rata mun mielestä, niin kuinka se on piirretty, että siitä entrystä hypätään sen kanttarin ylitte.
ensin ollaan radalla, missä ajetaan paljon. Ja sitten hypätään niin kuin ulos. Ihan eri pinnoite siellä, ihan eri pito siellä. Niin se on aina vähän, että... Jep, ja kallitut on vielä silleen niinku poispäin. Et se ei oo kyllä hyvä kohta. Se kanttari on muutenkin tosi korkea ja se niinku täräyttää niinku rattia aina kun sitä ajaa sinne. Ja sitten kun ajaa myös pois, niin se aina täräyttää niinku aina rattia niinku molempiin suuntiin. Semmosia ratkaisuja kyllä tehty. Ja täytyy sanoa kyllä, että ja mun mielestä on tosi hyvin toiminut tää Golf-Core Zero lubrikanttitiimikin kanssa täällä. Ja... On kyllä joo. Aina kaikkea mitä autoa pyytää niin tehdään ja tarkastellaan aina kun pitääkin ja ei oo sillain niin ongelmia sen kanssa, että tulisi mitään yllättävää. Treeneissäkin jossain kohtaa, onko se perjantain treeni, niin treenien välissä niin tultiin vaan katsoa, että mitähän tässä jätkät touhuaan. Ei jätkät vaikka laturia siinä, että oli vissiin kattonut, että tää nyt ei enää ihan niin samalla tapaa lataa, että vaihdetaan se laturi tosta äkkiä etukäteen. Koko ajan pidetään niinku autokunnossa ja on saanut ruopia kyllä. On tullut kyllä niin monta rengasta ajettua ja niin oli varannut mulle tosi hyvää läjää rengasta ja muuta, niin meinas käy vähän vähyä. Joku yksi rengas pari tai mitä tällainen jäljellä, niin sitä toki siis löytyy eri merkkejä, malleja ja kaikkea niin paljon ja varmaan tulee lisää, jos meinaa loppua. Niin kyllä. Niin on kyllä ihan tosi hienot systeemit ollut ja kaikki ruuat täällä myös niin kuin ihan superhyvät koko ajan varikolla ja meillä ilmalämpöpumppuissa sekä viidetään telttaa ja on niinku puitteet kyllä sellainen kohdallaan. On niinku ihan viimeisen päälle, ei voi nautiskella vaan. Täyshoito. Niin. Hyvä, kiitos semmonen hyvä spotterointi. No niin joo, kyllä. Ja hei! Eiks me lähdetä käymään XOlla? Eikö oo vähän turhaa aikainen tolle? Ei vaan siis tyhmille kysymyksille. Niin. Totta. No niin, sitten seuraavaksi tultiin tämmöiseen aika upeeseen paikkaan. Tässä on niinku tämmönen aika kohtuukermainen parkkipaikka. Ja niin kuin näette, niin täällä on niinku Zero lubrikantit ja öljyyn niinku valmistamat niinku kaikki nämä lippusysteemit ja muut. Ja koko paikka on varattu niinku niille. Ja montako ihmistä oli niinku paikan päällä? Eli tällä kertaa ainoastaan 300, mutta viimeksi oli 1500. Joo. Ja sitten se sanoi, että niinku, oliko se Pekingissä? Joo, se oli toinen paikka. Niin paljon siellä on porukkaa ensi kerralla. 300. Yes. Ja tää on niinku aika hienon näköinen paikka. Tää koko setti on niinku tän öljyfirma niinku tiluksia. On aika upean näköinen mesta kyllä. Ei pääse yli eikä ympäri. No niin, nyt tuli kaikki muutkin kuskit ja mennään tonne lippisten kanssa ja heitellään lippiksiä vähän yleisöön ja sellaista settiä. Tosiaan saatiin tiimipalkinto ja ollaan 3. tässä koko sarjassa tiiminä tällä hetkellä. Ja nyt mennään esittäytymään tänne sponsorille. Tässä näytössä. Tehtiin mimmarit näin ja kohta lentää. Let's go. Let's go, yeah. We are ready. Back up here. Yeah. Okay. How many people? Yeah. Yeah.
谢现场所有嘉宾们登场。掌声、欢呼声在哪里？欢迎！好的，非常感谢我们的7位车手来和我们共同在上海见面。那看到大家呢，今天晚上也真的是非常开心。 Joo, takaisin Suomessa. Reissu alkaa saamaan päätöksensä ja nyt mä otan pari päivää. Eli tämän päivänä nyt on maanantai ja tiistain kotona ja keskiviikkona on sitten taas lento Irlanti. Eli ihan käytännössä tätä päivää ei ole mistä laskea päivässä, koska on niin sapissa kuitenkin kotona. Mutta huomisen päivän pystyy olla himassa ja vähän ehkä ajelee simua siinä. Ja keskiviikkona sitten aamusta heti riding dirtit takaisin tänne Helsinkiin ja lentokoneella Irlantiin. Semmoista settiä olisi tiedossa. Eli vähän tästä yrittää vähän palautua tässä välissä. Mutta tämä oli meidän Kiinan matka. Toivottavasti tykkäsitte ja ehkä lisää on tulossa.